Kuas tonna hälkän perusti luovis ja lähkon aipäivi juaikan. Perustit. Inna perusta niin maitti, mutta läpi muhti, minkä te voi, mä te juikstan. Ja tällä kuuras lämmässä, tuomme maisalta vähän juoika. Ja muistan ähtserohki, muistan, että se on niin huippueri kirkkosaanmain laulu, salmakeitsi. Mutta eräkin muistallekin, oli tsähpi juoikamai. Mutta hi juoikan äsken mä näin kullut. Mutta okti muistan huissun suomasta tähpähusa. Eli vaikka ranjahku. Tien luodi luohtoon teillä mai pitchan tahte erägränjä on. No. Ja tuon suuskullan taan. Ei nää justa suuskullan, mutta vähän kuulostan vähän ahsis, vähän tuoppil, tappil ja tienvalti. Ja johti Antovlan rahkaanta veljalassa. Antipiiriin kohtsoimaten. Ja lopuelkaan min fadru ahsis lite usmisi vouna hästä ja välkstä laakkaa ja antaa melte ja millä tuppe sohpar vuodas. Ja teustan te ahsiru finna moinu moivimmin tupan vouna kassisti ja saattaa liikhastan antipiirikuspi. Te juoiksta tämän antipiiriä. Ja mä jälle saufin, mä jälkeen juoikat. Alla tuo ja juoika. No ja sillä on pitnä vuoten taasta voi tohpsta ja ta fertala juonu luohti minun muistuhalen te aiston nakranja ja niin. Ja olla muikin touta puudessa. Tuo poktaa ja outa. No ja Antipiiri ja joku lu nievainen hatsi juikstin ja ahti mai juoika nämpulan. Antipiiri ja joku lu. No ahte tuon mutta tällä puhkaat ja ervaatsulan. Joo da. No te tuon on muistossa tai luudin ja mi tunni tähpähuva kodan taajahaalla ja juoikkaa tai. No mun aina tai filmakuvasta aimus. Vai velierä kuulahko ton tai ja. No ottakaa kulluit. Ja mutta ei oinu. Tällä tehäläs tunni vaan ehkä muistossa nässi vai monin ton taajat. Mun on muistaa muutuja, mutta muhtimin kun riftslaakai puhut mieliitä, niin rivahan rohtstimai. Ja ton hui hervät taajahuusai menne portat. Ja sitten luohtajan kanssa, että mun saatan chipit hui ollumailla muistan, mutta ei mulla tällä killin puhuperusti. Tälle saattaa mennä tollu muistella sijakkela pueri. Takka pähtsi tuu aiston tuon jälkeen temiä tällä välierä. Meillä on muuta vähän tjohkiin tällä puhuttiin toajalta, että he saattanut mennä tollu. No muodon rätkä, millä te hälös muistelit, tai taajahuusajon. Vai, mä älekkiin muista muistin. Tai siinä valtoportti ja no kiistuu tälle tie juodemion. Tai tuu gränjä, muodon muistossa luudin. Joo. Kiistuu taas.